Huomenta, isäntäväki. Huomenta. Huomenta. Siis mitä kello on? Se on, alkaa olla vartti yli viisi. Vartti yli viisi? Mä oon tässä jo 3 tuntia nukuttu. Millä asialla sä nyt? No tuli, kato kun nyt on sunnuntai, niin tuli Antti käski tulla sanomaan, että kun tänään on sunnuntai, niin eihän sinä kukaan tee töitä, että saatte nukkua tänään ihan niin pitkään kuin haluatte. Niin siis tulit kertomaan sen? Niin. Vartti yli viisi aamulla, että sunnuntai ei tehdä töitä? Niin, Antti sanoi, että pitää tulla sitä sanomaan ihan erikseen, että ettei vaan jää epäselväksi. Me ei lauantainahan me ei tehdä mitään sunnuntaina. Mekinhän ollaan velipoikassa, tulee nyt käymään Kemistä pitkästä aikaa velipoika, lähdetään syömään tuohon uuteen ravintolaan. Ootko käynyt sinne? Ei ole. Se tulee se kastriravintola, tulee tuohon. Hei, huomioitahan, että kello on tosiaan nyt vartin yli viisi. Nimenomaan, että pistäkää nukkumaan uutta niin, vaan. Niin, voitais pistää nukkumaan kyllä, jos vaan suinkin sulle sopii. Eikä mitään, totta kai passaa tehdä. No niin, hei vaan. Hei vaan.